Moikka ja hyvää 11. päivää kesäkuuta. Kohta kesäkuun puoliväli. Edellisestä kuvailusta on semmonen 3-4 viikkoa ehkä aikaa. Ajattelin tulla näyttää nyt tässä vaiheessa, että mitä on saanut aikaiseksi ja missä mennään keskeeräisten kanssa. Ja sitten on tosi innoissaan ensi viikosta, kun on juhannusviikko ja siellä on tulossa kivoja juttuja, niin niistä ajattelin porista tällä videolla. No, aloitetaan tästä, mitä on päällä. Mulla on siis päällä tämmönen ihana neulepitsipaita. Tää on oikeesti ihan tänne aika pitkä tää paita, mutta on laittanut tänne hammeen alle ja on pitsiä joka paikassa. Ja tämmöset ihanat nirkkoreunat hihoissa ja sitten kaula-aukossa. Ja tää on ihan äärimmäisen nätti minun mielestä. Ja aivan spesiaali sen takia, että mun kummitäti on neulonut tänne ehkä joku 40-50 vuotta sitten itselleen. Ja nyt minulla on ilo ja kunnia käyttää tätä paitaa. Kun hänellä ei ole tullut enää käytettyä vuosiin, niin sain näitä vanhoja neuleita ja on kyllä, tai nämä on jotenkin semmoisia niinku ehkä vielä rakkaampia kuin omat itse tehdyt neuleet just sen takia, että ne on oikeasti kestänyt aikaa ja ihan mieletöntä miettiä, että tää on tehty joku 40 vuotta sitten ja tää on yhä edelleen kuin uusi ja on ollut kuitenkin käytössäkin. Mallia ja lankaa en luonnollisestikaan osaa sanoa, että mitä tässä on käytetty. Olen kyllä miettinyt joskus, että olisi kiva yrittää vähän mukailla tätä ja tehdä tämmönen samanlainen, mutta ehkä vähän pienempänä vaan. Tai pienemmässä koossa, mutta tämäkään ei nyt haittaa, vaikka tää vähän tämmönen oversize tyylinen onkin. Tykkään tosi paljon. Ja sitten, no tässä on nyt periaatteessa mun yksi valmistunut työ. Tosin en ole tätä varsinaisesti itse tehnyt, vaan tämä hame on siis ihan nilkkapituinen ja mä oon ostanut tän useampi vuosi sitten Kirppikseltä ja tää oli siis semmonen maksimittainen mekko ja tässä oli yläosa ja meni kaula ympäri semmonen pieni luiska ja oli suunnilleen tämän mallinen tästä kaulalta meni tänne kainaloihin ja sitten jatko tuonne. Niin on vuosia sitten ostanut ja tää on ollut mulle tuolla ompelulaatikossa ja jo silloin ostohetkellä mietin, että voisin tästä muokata hameen itselle. Mutta se on jäänyt sinne laatikkoon. Mutta nyt sitten kun tuli nämä ensimmäiset hellepäivät ja raskauden myötä ei ehkä tavalliset kesävaatteet mene enää päälle, mitä normaalisti käyttäisin, niin sain sitten vihdoin viimein inspiraation ottaa tämän hameen sieltä laatikosta. Ja käytännössä mä siis leikkasin sen yläosan vain irti. Käänsin tämän yläosan ja laitoin tänne tämmösen leveän kuminauhan. Niin tämä on nyt ihan vaan kuminauhalla täällä ja tää menee kyllä tosi hyvin tämän pallon kanssa ja tämmösten neulepaitoja. Niin. No, onko tämä nyt yksi valmistunut työ, kun sai vaatteen tai uuden vaatteen käyttöön vaatekaappiin. Ja oon tätä käyttänyt jo useamman kerran ja tykkään kyllä tästä. Jep.
ei valmistunut tässä välissä yhtään neuletta. Mulla muistaakseni viime videolla oli kesken se Alma-mekko ja sitten tytöille neuletakki. Niin ne on yhä edelleen kesken. Eikä ainakaan minun muistin mukaan ole tässä välissä valmistunut mitään uutta, mutta yksi ompelutyö on ja mä voisin melkeinpä käydä laittaa sen päälle ja näyttää sitten. Pieni hetki. No niin. Tadaa! Tässä se on. En nyt tiedä miten mahtuisi kerralla koko tyttö tähän kuvaruutuun, mutta tämmöisen mekon ompelin. Tämmönen. Ja tämä on siis kietasumekko. Täällä on sivussa narut. Ei ole hihoja, kuten ehkä näkyy tuolta. On hienosti yrittänyt ainakin kantata tuon reunan ja. Joo. Mä tein tän ilman kaavoja. Pieni hetki, otetaan kameraa lähemmäs, niin voi istahtaa alas. No niin, eli siis tein ilman kaavoja tämän mekon. Yritin etsiä, tai löysin semmosesta Linen Girls mekkomallistosta mieleisen mekon. Ja yritin etsiä samantyylistä kaavaa, millä olisi voinut tehdä, mutta en löytänyt. Ja kysyin Instassakin seuraajilta, että olisiko jollakin vinkata. Ja ei oikein ollut semmoista just sopivaa, niin päädyin sitten soveltaa itse. Ja ehkä nyt jostakin täältä yläosan istuvuudesta voi sen ehkä huomata, että on itse sävelletty. Tai sitten ei, en tiedä. Mitä mieltä olette? Huomaako, että on itse tehty ja sovellettu? On lopputulokseen kuitenkin sillä lailla ehkä positiivisesti yllättynyt, että miten hyvin kuitenkin loppuviimein onnistui. Ja mä en ole mikään kaavanpiirtäjä, mä en ymmärrä tavallaan, että miten joku, vaikka tämmönen rintamuotolaskos, että miten ne pitää piirtää tai mitata tai laittaa siihen kaavaa, että se istuisi hyvin, niin siihen nähen kyllä aivan todella tyytyväinen lopputulokseen. Ja tämä on vielä tämä yläosa, niin vuoritin tämän täysin, eli tässä on niinku kaksinkertainen kangas tässä yläosassa ja sitten tää helma on yksinkertaista, paitsi tietenkin tässä eessä kun on kietosumekko, niin menee 2 tämmöistä kerrosta päällekkäin. Mutta muuten on yksinkertainen kangas. Joo. Yläosan koitin jotenkin piirtää mahdollisimman hyvin, että istuisi. Toki tämä kangas ehkä vähän myös haastaa itsessään, että miten se asettuu ja laskeutuu. Ja sitten helman laskin vain, käytännössä mittasin tästä tämän pituuden ja kerroin 1,5-kertaiseksi. Ja sitten leikkasin pitkän suorakulmion, rypytin yläosan sopivan mittaiseksi ja sitten vielä toinen kierros tänne. Niin se onnistui sillä lailla ihan hyvin. Kangas on siis ostettu Kirppikseltä. Ja tämä on ihan lakana kangasta, Finlaysonin. Ihan tämän alulakana. Alulakana
Ja maksoi yhteensä, kun mä ostin 2 lakanaa, niin maksoi 6 euroa. Ihan ei se 1 lakana riittänyt tähän. Siis yhteensä 6 euroa, 3 euroa lakana. Niin 1 lakana ei ihan riittänyt, piti aloittaa vähän sitä toista, mutta sitä jäi kyllä tosi paljon vielä jäljellekin, että siitä saa tehtyä vielä jonkun paijan tai topin tai vaikka lapsille mekoon siitä, että ei ole kyllä niinku hinnalla pilattu taaskaan tämä, ja sitten kun en ostanut kaavaakaan, niin tämän hinnaksi tuli siis 6 euroa. Niin ei paha. Jos takisin uudestaan tämmösen, niin no ottaisin ehkä täältä vielä. Mä kyllä siitä omasta ekasta versiosta niin leikkasin omasta mielestä aika paljonkin täältä pois. Mutta leikkaisin vieläkin kangasta ehkä aavistuksen vähän tästä kainalan kohdalta pois. Ja sitten laittaisin ehdottomasti, tuntuu että tästä puuttuu, tähän voisi tehdä tämmöiset taskut tänne sivusaumaan, niin olisi kiva. Mitä mieltä lopputuloksesta? Tämä oli kyllä jo yhdessä juhlista päällä, että toivottavasti ei ihan kamalalta vaikuta. Ja värikin on semmonen, mitä en todellakaan ikikuuna päivänä olisi laittanut päälle ennen värianalyysiä. Mutta, ja sitten, no en nyt tiedä, että onko tää just semmonen sävy tai väri, mikä oikeasti mulle sopii, vaikka se mun väripaletissa onkin. Mutta jotenkin oli semmonen niinku, taas semmonen kiva olo, että miten sen sanois? Siis että tää väri on niinku siellä mun väripaletissa ja sen takia niinku uskalsin kokeilla ja tehdä tämmösen. Ja tykkään yllättävän paljon tämmöisestä, vaikka siis en ole tottunut itse käyttämään niinku näin vaaleita värejä tai sävyjä aikaisemmin. Toivotaan, että ei jää nyt yhteen käyttökertaan tämä kontariina, vaan voisi käyttää sitten uudestaankin jossakin juhlissa. Ja tosiaan tämä on polvimittainen, ei ihan näy. Polviin asti ylettyy tuo helma. Käyn taas vaihtamassa vaatteet, niin jatketaan sitten. No niin, back in business. Niin siinä oli valmistuneet työt ja sitten on aktiivisen epäaktiivisesti neulonut tätä tytön neuletakkia. Tämä on siis Petit Technitin Annas Summer Cardigan. Ja tämähän on tällä mallilla. Eli tästä helmasta puuttuu nyt ehkä 5 senttiä vielä suunnilleen. Ja sitten hihat. Ja. Muistaakseni en ole neulonut tätä yhteensä ehkä viikon. Että viikossa päässyt niinku tähän asti. Ja lankana oli tosiaan Ropsin Cotton Merino tässä. Tuo pitäisi tikutella valmiiksi, että saisi sen käyttöön. Ja sitten toinen keskeeräinen, minkä näytin viimeksikin, niin on tämä Alma Summer Dress. Alma kesämekko, Knitters and Friends ohjeella tehtynä. Ja tämähän on nyt edennyt aika paljonkin sen edellisen videon jälkeen, eli mulla on helma melkeinpä valmis. Mä yhden sovituksen tekin tästä ja eka mietin, että no vielä 1 kuviokerta ja sitten päättelen helman, mutta sitten mä alkoin epäröimään, että kun tää on tämmöstä kasvikuitulankaa, siis teen tuosta Sannes Garnin lineestä, missä on pellavaa puuvillaa ja mitähän siinä oli?
viskoosia. Niin alkoin, ja sitten että kun on semmonen pitkä neulekappale kuitenkin, niin alkoin epäröimään, että kuinka paljon tää oikeasti venahtaa sitten. Ensinnäkin kastelussa ja sitten toisekseen käytössä. Ja kun mä haluaisin, että tää olisi suunnilleen vähän polven yläpuolelle. Joo. Niin sitten päädyin, että no mä puraan vähän matkaa taaksepäin. Ja nyt siis ollaan siinä pisteessä, että mulla pitäisi vielä tämä viimeinen kuviokerta tästä purkaa pois ja sitten päätellä helma I-kordilla. Ja sen jälkeen neuloa hihat. Ja tähän tulee siis semmoset paitamittaiset hihat, että ei tarvi paljon kyllä niitä tehdä. Niin tämä olisi sitten valmis. Ja mähän aloitin sen viininpunaisen version aloitin joskus silloin huhtikuussa. Ja tämän punaisen version aloitin toukokuun alussa. Niin mä oon tätä nyt ehkä semmosen kohta 1,5 kuukautta tehnyt. En toki joka päivä tai joka viikko ole niin paljon neulonut kuin sitten taas toisena päivänä. Ja toisena viikkoina on tehnyt tosi paljon. Laitoin Instagramiin, löytyy siis nimimerkillä Katosta varpaisiin Instasta, niin sinne sen ensimmäisen sovitusvideon, missä tuo helman mitta ei ollut vielä sinne niin polven yläpuolellekaan, että taisi olla jossakin lantion kohdilla menossa siinä, mutta jos haluat nähdä miltä näytti siinä vaiheessa päällä, niin käy kattoo. Mielenkiintoista kyllä nähdä, että minkälainen tää on sitten käytössä. Että venahtaako ja lörpähtääkö paljon vai pysyykö suht sillain niin kuin kuosissa. Ja mulla olisi tarkoitus saada tää käyttöön siis päälle ensimmäisen kerran lauantaina. Ja nyt on torstai 11. päivä. Toivon, että meillä on silloin kai vois sanoa, että semmonen paikallinen pienimuotoinen festari, niin sinne haluaisin pukea tän. En kyllä tiedä. Se on luvannut ehkä jotakin 17 astetta lämmintä, että voi olla vähän viileähköä, mutta joskus sitä silti tarkenisi. Kovasti haluttais laittaa päälle ensimmäisen kerran tämä. Eli käytännössä tänään pitäisi saada tuo helma valmiiksi ja mielellään ainakin toinen hiha. Ja huomenna sitten töiden jälkeen tikuutella tuo toinen hiha ja kastella mekko. Ja yrittää saada, tai päätellä ja kastella mekko. Ja yrittää saada sitten vielä kuivaksikin lauantai-iltapäivään mennessä. Niin saa nähdä kuin käy. Tätä on ollut ihan mukava tehdä ja neuloa. Ei ole vielä päässyt kyllästyä. Ja toisaalta olisi varmaan jonkun sortin ennätys, että jonkun kesävaatteen on aloittanut tänä vuonna ja saisi sen jopa tänä vuonna käyttöön tai päälle. Jep. No sitten puhuin siitä, että ensi viikolla kun on juhannus ja juhannusviikko ja että silloin olisi tiedossa kaikkea kivaa, niin törmäsin Instagramissa semmoiseen neulekaliin, jonka järjestää niinku Silmukkavirta. Että 7 neuletta tyynyn alle kal, eli yhteisneulonta. Ja siinä tarkoituksena juhannusviikolla aloittaa joka päivä 1 uusi neule. Ja sitten juhannusviikon jälkeen olisi siis 7 työtä kesken, plus tietenkin vanhat aloitukset mitä on. Ja sitten olisi tarkoitus loppuvuosi niitä tehdä
pikkuhiljaa valmiiksi. Ja mulle on tuottanut ehkä vähän vaikeuksia välillä sekin, että jos on 3-4 työtä kesken, että joku aina unohtuu tavallaan kaapin perälle ja sitten mä tyyliin vuoden päästä sen kaivan sieltä, että jaa, missähän mä oon menossa ja mitähän tässä piti tehdä seuraavaksi. Niin oon aikaisemmin ehkä ajatellut, että no en lähde tuommoiseen mukaan, mutta nyt jotenkin tuli semmonen fiilis, että hitsiläinen, että voisin lähteäkin tai osallistua siihen kaliin. Ja sitten ei tarvinnut kyllä pitkään mietiskellä, että mitä ne 7 aloitusta olisi. Ja sattumoisin on niin, että 6/7 neuletyötä, mitä aion aloittaa, niin niihin löytyy langat jo valmiina kotoa. Että tasaan yhteen olen ostanut langat, mutta sen olin ajatellut tehdä siis ihan muutenkin. Ja. Niin mulla olisi nyt tavoitteena vähän niin kuin saada tuo Alma-mekko lauantaiksi valmiiksi, että saa sen sitten päälle. Ja sitten tuo Annas Summer Cardigan, tämä, niin saa viikonloppuna myös valmiiksi, jotta tästä vapautuu puikot sitten sinne ensi viikolle, kun 7 työhön tarvii 7 puikot. Tai siis parhaimmillaan enemmänkin kuin 7 puikot, mutta että näissä oli... Tässä oli 3,5 puikot, mitä mulla ei ole niin kuin montaa kappaletta kotona. Niin ehdottomasti tarvisin tästä vapaaksi nämä sitten ensi viikkoon. Katsoin tuossa viikonloppuna, kun varmaan viikolla. Mulla on ihan päivät sekaisin, kun lapset ei ole ollut kotona ja mä oon kuitenkin itse käynyt töissä, niin ollut vähän semmonen niin kuin lomafiilis, mutta sitten kuitenkin työfiilis. Niin on kyllä aivan päivät ihan sekaisin, että mitä on tapahtunut minäkin päivänä, mutta ehkä se kuuluu vain kesään. No, anyways tässä viime viikon loppuna tai tämän viikon alkupuolella katsoin Lankapirtin juorujen uutta videota. Ja siellä oli aloitettu, tai anteeksi, en muista nimiä, mutta toinen oli tehnyt valmiiksi Kuutartopin ja Anni oli tehnyt valmiiksi ja Roosa oli aloittamassa, niin. Sitten innostuin, koska mä siis aloitin viime kesänä. Kuutartopin, joka on jäänyt tähän vaiheeseen. Eli ei paljon mihinkään, sanotaanko näin. Ihan sopivan kokoinen tästä on ehkä ollut tulossa. Joo. Viime kesänä tämä jäi ehkä kesken sen takia, että tämä pitsi vaatii aika paljon, että keskittyy tähän. Ei ole semmonen, että... Tai mulla jäi semmonen olo, että tää oli semmonen, että kannattaisi tehdä niinku 1 pitsiosia tyyliin niinku yhtä soittoa tai peräkkäisinä päivinä, että muistaa hyvin, että missä on menossa ja mitä piti tehdä. Ja sitten jäin ehkä epäröimään tätä väriä silloin viime kesänä. Tää on siis aika sama värinen kuin se äskeinen mekko, minkä näytin. Mutta joo. Tämäkin on mun mielestä siinä kirkkaan kevään väripaletissa, että senkin puolesta ehdottomasti tuli semmoinen olo, että haluan tehdä. Ja vaikka tässä nyt kasvaa tämä pallo, että ei pysty sitä toppia niin käyttää ihan toppitoppina, niin haaveilin jo siitä, että tekisin tämmöisiä samantyylisiä hameita sitten eri värisenä. Ja tätä pystyisi pitää silleen, että se on sitten se toppi tavallaan just tässä näin mahan päällä rytyissä. Niin myös tänä kesänä. Ja sitten tietenkin ensi kesänä toivottavasti mahtuu päälle ihan normaalistikin. Että... Ja jos ei mahu, niin ensi kesänäkin voi käyttää samaan tyyliin.
Niin innostuin, että aion siis purkaa tämän aloituksen, koska mä en muista yhtään, että mitä tässä piti tehdä ja miten, plus sitten se, että vuodessa neulekäsialakin saattaa muuttua aika paljonkin. Niin. Aion aloittaa ihan täysin alusta. Pitäisi olla kotona tähän tarpeeksi lankaa. Tämä on Hjertegarnin Blend Bamboo-lankaa. Tämmöstä. Niin tätä oli useampi kerää. Ja tässä on 70% bambua ja 30% puuvilla. Niin tämä on minun yksi juhannusviikon aloituksista. Ehdottomasti. Ja miksi sitä pitää olla aina semmonen, että jos tietää, että on jotkut juhlat tulossa tai joku tapahtuma, niin mä jo tosi hyvissä ajoin mietin, että mä haluaisin tehdä sinne itse jonkun mekon tai asun tai jotakin. Ja mä voisin aloittaa sen jo hyvissä ajoin vaikka puoli vuotta aikaisemmin, mutta joka ikinen kerta siinä käy niin, että mä aloitan sen ehkä 2 päivää ennen juhlaa kautta tapahtumaa ja sitten on hirveä stressi ja kiire ja paine saada se tehtyä ja tietenkään ei ole vaihtoehtona käydä ostamassa kaupasta, vaan se on hakattava päätä seinään ja tehtävä itse, oli tilanne mikä tahansa. Niin aloin haaveilee, että voisinko mä saada tämän viikossa valmiiksi, että tämä olisi oikeasti niin kuin juhannuksena mulla päällä. Mikä kuulostaa aika hurjalta, jos mä aion joka päivä aloittaa jonkun uuden neuletyön. Eikä nuo muutkaan nyt mitenkään niin kuin sille ihan helpoimmasta päästä ehkä ole, että ei ole mitään semmoisia läpihuutojuttuja tai semmoista työtä, minkä osaisin tehdä suoraan ilman ohjetta. Niin voi olla aika kaukaa haettu haave, mutta ainahan sitä saa yrittää. Ja tietenkin sitten vielä se, että jos juhannuksena on tyyli joku toppatakkikeli, niin ei paljon auta tai lämmitä mieltä tuommoiset pitsitopit siinä vaiheessa. Mulla meinaa alkaa haukotuttaa. Selvästi kello on jo 7 illalla ja työpäivä takana ja muuta, mutta koitetaan jaksaa. Pahoittelut, jos välillä vähän leukapieliä venyttelen. Se oli ensimmäinen. No sitten toinen on tämä näistä Sunday-langoista, mitkä ostin silloin pääsiäisen aikoihin Snurresta. Niin edelleen on siis tarkoitus tehdä vauvalle ankers onesie, eli siis ankerhaalari. Ja ajattelin ottaa sen yhdeksi aloitukseksi. Hyvää päivää! Yhdeksi aloitukseksi, kun en ole saanut sitä tähän mennessä aloitettua vielä. Niin sais senkin aluilleen. Ja sitten toivottavasti hyvissä ajoin ennen syksyä valmiiksikin, niin on sitten ottamassa vauvaa. Se on toinen työ. Tai siis en tiedä vielä järjestystä, että minkä työ aloitan minäkin päivänä. Vähän ajattelin tosta Sari, niin tosiaan tämä on Sari Nordlundin kuutartoppi, tämä. Niin ajattelin, että jos tämä aloittaisi ekana päivänä, niin sitten olisi mahdollisimman paljon aikaa neuloa tätä toppia viikon aikana. Ja. Mutta muuten en ole vielä päättänyt järjestystä, että mitä aloitan minäkin päivänä. Sitten mulla oli lankavarastossa Sunday tämmöstä laventelin väristä lankaa, kokonainen kerä. Ja tästä mulla on tarkoituksena tehdä vauvalle nuo Knitting for Oliven. Mitkähän ne oli? Tarkistetaan. Siis semmoset Knitting for Oliven sukkahousut.
mutta että mikä sen mallin nimi oli, niin Olives Tights. Ei, anteeksi, ei ollut väärä ohje. Se oli Olives Ripped Tights. Eli siis tämmöset joustinneule sukkahousut. Näkyykään siitä ihan yhtään mitään. Tämmöset. Ja nuo tikutetaan 2,5 millin puikoilla, että niissä voi kestää toviin. Mä vähän valmiiksi jo kattelin mun puikkovalikoimaa ja noita ohjeita kävin silleen läpi, että suunnilleen, että mitä puikkokokoja niihin tarvis. Niin, no, 2,5 millin puikot mulla on, pyöräpuikot, tämmöset. Näin, mutta näillä on käynyt tämmönen pieni ikävä accidentti viime kesänä. Katkesi tuo pää, tuo on siis katkenut tuo puikon pää. Mutta mä ajattelin, että tuossa näkyy ehkä se pituusero, että mikä niillä on näillä puikoilla tai kärillä. Toinen on vähän lyhyempi ja terävämpi. Niin ajattelin kuitenkin näillä sinnitellä ja näyttää tälle vähän hiomapaperia tälle toiselle puikolle, että ei tarvitsisi ostaa uutta. Itikkakin haluaa näköjään tulla videoon, meinaa tulla suoraan kameran linssiin. Ei vähän tarvi yksi olla kuvailla. Niin tarkoituksena siis, että mahdollisimman vähän pitää ostaa puikkojakkaa lisää tätä ensi viikkoa varten. Niin näistä vauvalle sukkahousut ja sitten mulla on täällä ostettuna Propsin vellelankaa. Mä oon ostanut tätä jo viime vuonna. Tämmönen, no niin, itikkakin siinä. Hienosti. Tämmönen vadelmanpunainen. Ja mulla oli tarkoitus jo viime kesänä neulaa tytölle Hip Knit Shopin hellepaida, se lastenversio. Mutta se jäi viime kesänä tekemättä. Mä neuloin silloin sille sen Hip Knit Shopin yhden V-aukkosen neulettakin, niin sitten tää hellepaita jäi vähän jalkoihin, niin ajattelin, että voisin tämän ottaa nyt puikoille myös, niin sais täksi kesäksi sitten käyttöön. Se ois niinku 4. Joo, ja nyt mä hoksaan, että mulla puuttuu täältä pari. Tää käy kohta sisältä hakkeen. Ootapa, 1, 2, 3, 4, 5, 6. No ei puutuko yhdet. Mä käyn kohta hakkeen ne puuttuvat. Sitten mulla on lankavarastossa tämmöstä ihanan koiran karvaista. No ei, lanka on jotakin merinovillaa, mutta tässä on siis meidän se karatuisen paimenkoiran karvoja kylläkin kyydissä. Niin tämmönen ihanan, no ehkä vähän kuin pariruskea lanka. Ja mä oon tästä jo aloittanut vuosia sitten Sari Nordlundin poetsukkia. Mutta sekin kaatui silloin siihen, että sitten mulla tuli pidempi tauko niiden sukkien neulomisessa ja sitten se pitsin jatkaminen oli jotenkin tosi työlästä ja vaikeeta pidemmän ajan päästä. Niin päätin, että tämä on nyt yksi juhannusviikon aloituksista ja aion ne myös tehdä valmiiksi, koska ne on aivan äärettömän kauniit. Tai aivan äärettömän kaunis se malli. Ja nämäkin neulotaan 2,5 millin puikoilla. Ja ajattelin nyt ihan, kun noita 2,5 millin puikkoja mulla ei hirveästi ole, varsinkaan pyöräpuikkoja, niin mennä ihan sukkapuikoilla perinteiseen tyyliin, yksi sukka kerrallaan. Että sen patkaa sitten mua sen toisen sukan kanssa, että kun ensimmäisen saa valmiiksi, niin voi olla vähän tuskasta aloittaa toista, mutta
yritys on ainakin kova. Ja sitten myös tää, että sais näitä lankavaraston lankojakin vähän vähemmäksi, niin olisi tosi kiva. Mäpä hain sisältä sen puuttuvan osan. Tämä on nyt siis se projekti, mihin mä oon ostanut langat ihan tänä vuonna, itse asiassa varmaan viime viikolla. Ja yksi juhannusviikon aloituksista tulee olemaan Petitechnitin Ankers Summer Tea, ehkä, olikohan se mallin nimi, siis Anker teepaita. Ja päätyin neuloa sen tästä Dropsin Cotton Merinosta ihan sen takia, että mä oon mun mielestä, tai siis oon neulonut yhden semmosen teepaijan, ja muistaakseni tekki silloin tuosta Dropsin pellelangasta, ja se on jostakin syystä kiertynyt sillä lailla, että siinä ei oo siis niinku tavallaan aina sivusaumat. Siis paidassahan ei oo saumoja siinä mallissa, mutta se on jotenkin niinku kiertynyt silleen, että kun sen laittaa päälle, niin se neulepinta menee vähän silleen tälleen fiu. En tiedä, onko se siitä, että mä oon käyttänyt sitä paljon aikanaan niinku farkkujen tavallaan niinku täällä vyötärön sisällä. Että onko se siitä niinku jotenkin venahtanut vai mistä syystä. Mutta päätin nyt sitten, että tämän uuden pajan teen tästä puuvillamerinasta ja sitten vielä tämmöisenä onko tää luonnonvalkoinen vai kermanvalkoinen? Niin, tämmöisestä langasta. Ja no mulla on vielä naapurin ajoin rekka pihalle, että no ei kuulu enää ainakaan moottorin ääntä. Mulla on siis tämän viikon jälkeen vielä 2 viikkoa töitä ja sitten alkaisi kesäloma. Ja olin hienosti ajatellut tätäkin, että tää olisi hyvä saada tää teepaita tai että olisi niinku kätevä työvaatekin töihin. Että haluaisin tän tehdä mahdollisimman nopeasti. Mutta tässä nyt alkaa olla näitä projekteja jo silleen, että mitä haluaisin nopeasti valmistaa, niin voi olla, että ei tuu valmista ennen kesälomaa. Mutta sepä ei haittaa mitään, koska sitten kesäloman jälkeen on vielä semmonen 5 viikkoa ehkä töitä ennen kuin alkaa sitten äitiysloma. Niin tarvii sinnekin. Ja sitten tietenkin jatkossakin tämmönen perus valkoinen teepaita. Niin tervetullut lisää minun vaatekaappiin. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä eikä helpoimpana työnä aion käyttää viime vuoden neulefestareilta ostamia lankoja. Mä oon siis ostanut nää ihan tätä työtä varten, mutta kuten näkyy, en ole aloittanut enkä edes kakuuttanut näitä. Ja nyt tuli lisää perheenjäseniä kotiin, niin voi tulla pieni tauko, mutta jatketaan sitten. Niin nämä on siis True. Noniin, jatketaanpa kohta. No niin, pienen keskeytyksen jälkeen. Niin siis ostin viime vuoden neulefestareilta Jyväskylästä True Crime Yarnsin lankaa. En ole koskaan ostanut kyseistä lankaa tai merkkiä. Keskeytin. Niin, en ole koskaan ostanut tämän merkin lankaa ja no vyöte on ainakin tosi houkutteleva ja ihana. Tai siis, en mä nyt tiedä onko niin hirveän ihana, mutta siis hieno ainakin. Ja tämmöstä punasävyistä merinoa ja sitten silkkimohairia sen kaveriksi. Ja näistä olisi tarkoitus taikoa Knitting for Oliven Late Summer Wrap.
Ja. Mulla oli jo silloin viime kesänä semmonen ajatus, että semmonen kietaisuneule olisi ihana. Ja jo silloin mietin, että etenkin sitten jos jossain vaiheessa imettää taas, niin se olisi myös käytännöllinen. Ja nyt sille on toivottavasti tulossa kovaakin tarve syksyllä ja talvella. Niin tämän ajattelin ottaa myös yhdeksi juhannusviikon aloitukseksi. Toki nämä pitäisi kakuuttaa ensin. Ja mulla on siis ne vyyhdinpuut, mutta ei ole sitä kakuutuslaitetta, mistä olen myös haaveillut, että semmoisen tarvisin tai haluaisin. Niin ehkä sen investoin ihan tätä varten, että saa nämä langat sitten nätiksi keriksi. Semmosia. Nyt ehkä tuli 7 neuletta käytyä läpi, mitä aion tehdä. Ja mielenkiintoista nähdä, että jaksaako joka päivä aloittaa sen uuden ja mitä niille kaikille aloituksille sitten tapahtuu. Että tuleeko niistä valmiita tämän vuoden puolella vai miten käy. Aiotteko te osallistua tähän yhteisneulontaan ja jos aiotte, niin mitä aiotte neuloa? Laittakaa kommentteihin, olisi kiva saada inspiraatiota. Ja toki vielähän noita suunnitelmia ehtii muuttaakin ennen kun juhannusviikko alkaa. Mutta nyt on silleen kiva, että mikään noista aloituksista, mitä aion aloittaa, niin niille ei ole semmoista varsinaista deadlinea, että toisaalta olisi kiva saada valmiiksi johonkin, just vaikka juhannukseksi se toppi ja näin, mutta ei ole mikään maailmanloppu, että on sinne muutakin vaatetta puettavissa kuin sitten se. Ainoastaan tuo almamekko ja sitten toivon, että saisi tuon tytön neulettakin valmiiksi ennen noita 7 aloitusta, että sitten pystyisi paremmin keskittyä ja paneutua noihin juhannusviikon juttuihin. Mutta aika ihana idea tämmönen, kun perinteisesti laitetaan 7 kukkaa tyynyn alle, niin nyt onkin 7 neuletta tyynyn alle, niin oikein passeli neulojien haaste tai juhannustaika. Ja sitten toisaalta saisi ehkä tehtyä myös tämmöisiä oikeasti tarpeellisia neuleita, mitä on muutenkin suunnitellut, että haluaisin tehdä niinku nuo vauvan haalari ja villa sukkahousut ja tytön paita. Ja toki omatkin. Kaikki. Kaikkiaan ne käyttöön tulee ja tarpeeseen. Semmoista tällä kertaa ja katsotaan Silmukkavirta mietti. Ehin katsoa hänen uutta videota tänään hetken aikaa, en vielä loppuun asti, niin mietti, että hän saattaisi kuvata ensi viikolla semmoista My Week-tyyppistä videota niin kuin joka päivä vähäsen, jos jaksaa, niin katsotaan, saisiko itsekin kuvattua ehkä niitä aloituksia ja näin. Ainakin jotakin kuvia tuu laittaa Instagramiin, että jos kiinnostaa, niin tuu seurailee. Ihanaa siis aivan kamala sanoa, mutta ihanaa keskikesän aikaa, että juhannushan se on keskikesä, vaikka koko ajan itsellä semmoinen olo, että nyt on vasta alkukesä ja kesäkuun alku ja vielä on kylmiä ilmoja ja kaikkea mahdollista, mutta siis ihan oikeasti keskikesä melkein. Niin ihanaa keskikesän aikaa, nauttikaa vihreydestä ja kukista ja ulkoilmasta ja neuleista. Ja sääskistä. Heippa!